niinku kesäloma pikkuhiljaa taputeltu, tai se on taputeltu, nyt on taas työpäivä. 4 viikkoa vierähti aika äkkiä, ja tuntui, ettei oikein tehnyt mitään. Meni vähän niinku kaikki aika tähän niinku autoon, ainakin omasta mielestä ja Inkan mielestä kans. Ei tullut tehtyä mitään sen kummempaa tuossa loman aikana. Mutta eilen tän auton sai kaikki puoli kondikseen. Kävin tosiaan Kujalan luona, se katto läppärillä kaikki arvot tosta, että on ok. Ne on ok. Nyt voidaan ottaa sitten kunnon ahtopaine käyttöön ja heillä tuli sitten vähän kokeiltua noita toimintoja ja voidaan tuossa yhdessä sitten kokeilla, kun ajellaan tuonne töihin päin. Ja mä menen nyt Chaserillä, koska vielä on näitä jokseenkin hyviä päiviä jäljellä, niin haluan sitten vähän niin kuin ajella kans tällä, koska tää on mennyt vähän niin kuin rakentaessaan nyt tää kesän alku. Mä lähden valuu töihin päin ja katsotaan mitä kaikkea päivä tuo tullessaan. Tuli ekaa kertaa kokeiltu tuota toimintoa flat shiftiin, eli voidaan kiihdyttää kaasu pohjassa, eli ei tarvitse kaasua nostaa, kun vaihdetta vaihdetaan. Tässä päivä lähtikin ihan kauppojen merkeissä käyntiin. Äsken meni tää neliveto BB kaupaksi. Se käytetään vielä huollon puolella ja katsastuksen puolella. Niin luovutetaan sitten asiakkaalle. Ja tuossa loman aikana tein tosta Crownista kaupat. Ja nyt se on huollon puolelta valmis. Asiakas tulee sitä sitten tänään katsomaan ja koeajamaan. Ja todennäköisesti lähtee sitten mukaan. Se jää vielä nähtäväksi. Ja sitten äsken meni koeajolle tuossa yksi Toyota Rumio. Niin semmoinen vähän laitetumpi yksilö, niin jää nähtäväksi, että mitä mieltä asiakas siitä. Joo, eli Crown meni tosiaan tuosta maaliin asti ja Rumi ainakin meni kaupaksi. Ihan mukava viikon aloitus lomalta takaisin tullessaan, niin ei oikeastaan muuta. Nyt on päivä pulkassa ja Chaserilla taas kotiinpäin. Nyt on taas mukava keli, aurinkoista ja kuiva. Nyt olisi uusi päivä ja me ollaan Mäntsälässä nyt asuttu 11 kuukautta ja Benkku ei ole vielä niin kuin päiväkotiin päässyt ja tänään se on ensimmäistä kertaa menossa täällä päin sitten päiväkotiin. Ja joo, eikä ole vieläkään se päiväkoti mihin me oltaisiin haluttu, eli tuohon lähelle, vaan viedään se tonne vähän kauemmas. Ja siellä se on sitten ensi vuoden johonkin kevääseen asti, kunnes se päiväkoti suljetaan ja tänne avataan sitten uusi, niin siirtyy sitten sinne. Onko kiva Benkku mennä päiväkotiin? Joo. Makee huppari. Joo, ja makee lasia metsässä
taas lisää mustikoit. Okei. Siellä semmosia. Mhm. Oh, muistatko mistä mennään? No, mennään tähän. Venkku tiputettu päiväkotiin nyt, ensimmäinen päivä tosiaan täällä, että 11 kuukautta ollut kotona. Mukava pääsee nyt sit tutustuu uusiin kavereihin ja leikkimään tuossa päivät pitkät. Tää on kätevä, kun on yhdistetty toi makseku tuohon soittimeen, eli voi kuunnella radioa samalla ja sitten on kaikki tiedot tässä, mittarit. Ja tosiaan jos jotain failu on, niin sitten tiedot tulee myös tuohon. Ei tarvii mitään lisämittareita. Tähän pitää hommaa se uusi paneeli, mikä siinä kuuluisikin olla, niin sitten näyttäisi hyvältä. Metsästään jossain vaiheessa. Otan ton chaserin tuohon sisälle. Pitää noin takarenkaat vaihtaa. Mä laitan sinne 235 tilalle. Vai oliko se mun 245? Mut 255 tulee tilalle. Saadaan leveämmät nakit sinne taakse ja jos ajatus vaihtaa tässä päivän aikana, niin saadaan sitten sinne leveämmät renkaat ja niin saa sitten paljon paremmin pintaa. Kolmevitoset 40-18 takana, niin saadaan tuo pieni veny pois ja vähän isompaa rengasta tonne. Ja katsotaan miten se asettuu tohon. Otetaan sitten toi 15 millin lätty pois välistä. Joo, en päässytkään tänään tota renkaata vaihtamaan siihen. Unohin ton lukkopultin avaimen. Otan sen huomen mukaan, koitan huomen uudestaan, jos silloin sais ne aikaiseksi. Mutta työpäivä taas pulkassa ja kotiin päin lähtee tuosta pikkuhiljaa. Taas on törkeä hyvä keli. Tämmösiä kelejä voisi olla kyllä nyt useammin. Vielä kun on ajokelin jäljellä. Kassi tuosta matkaa. Nyt olisi lauantai-ilta. Mulla oli tänään työpäivä takana ja tuossa meni taas 3 autoa kaupaksi. Ja mä ajattelin, että tänään olisi semmonen ilta, kun voisi taas vähän kruisailla ja ajella. Nuutti tulee omalla chaserilla tänään. Sami tulee Porschella tänne ja tulee mun kyytiin ja sitten lähdetään ajelemaan. Jos joku on todella siistii chaseria vaille, niin tässä olisi alkuperäinen turbomanuaali JZX 100 chaseri. Ja tää on meidän toimesta tuotu viime vuonna Suomeen. Asiakkaalla elämäntilanne vähän muuttui tossa. Ja tää olisi tosiaan meillä nyt myytävänä. Talven aikana alusta käyty aivan läpi, kaikki puslat uusittu sinne ja auto kokonaan ylimaalattu justiinsa tommosilla oikein valkoisella värillä. Nettiautopuolella lisää tietoa tästä ja jos kiinnostaa, niin olkaa ihmeessä yhteydessä muuhun päin. Työmatkaa tosiaan omalla chaserilla ajanut tällä viikolla melkein joka päivä. Renkaat mä en saanut vieläkään vaihdettu, koska mä oon hävittänyt sen lukkomuutterin avaimen. Niin pitää kysyä tuosta autotekiltä, jos niiltä löytyisi sitten avain, niin saisi noin renkaat vaihdettu. Mutta on kyllä ollut hyvä fiilis, kun auto on ollut ehjänä viikon verran. Ja kytkipaketti tosiaan olisi ajatus tuossa talvella vaihtaa. Se ei tunnu kestävän ollenkaan mitään kumipolttoa. Niin se nappaa aivan heti siihen vauhtipyörään kiinni. Mä en tiedä mikä siinä on. Ihan pienikin veto, niin se saman tien sulaa siihen kiinni. Saa nähdä kauan se kestää sitten tässä loppuvuoden aikana vielä.